vuodelta. Tänä vuonna oli varmaan ehkä jopa ennätysyleisö, mitä siellä on koskaan ollut. Näin että, on. Kyllä se niin kuin selkeästi on se nousu nähtävissä. Ja toivottavasti se myöskin täällä Lähi-idän akselilla. Täällä kun muuten on niin kuin kaikella tavalla potentiaalia, että periaatteessa ihmisillä pitäisi olla varaa lippuihin ja ei ole helppoa Schumacherillakaan. Ei ole.